everybody, I have decided to vlog today. As you might know, I'm visiting my grandpa, as I do so often, and you guys asked me what I do here, so I thought I'd show you. Ooh, breakfast goals because those raspberries are from Grandpa's garden and I made the rhubarb jam from his rhubarb yesterday. So this is amazing. Also, if you're wondering about this nightgown that I wear, my grandma got it for me when I was about 10, maybe 11 years old, and I still always wear it on my visits. Okay, I got all dressed now and now I'm ready to work. Can't believe how hay feverish I still look. But I decided to work out in the garden because the weather is beautiful and yeah, I have a garden here. That's something that makes me very happy. My grandpa has a really big garden. Let me just show you. Here we go. There are all the berry bushes. And this is my little work spot out here. Time to make lunch. Mitä sä katot? Soitit siellä. Ihanaa! Se on laulu virtaa. Mikä laulu? Näitä vanhaa jopa 60-luvun. How cute was that? Right. I didn't even know that they still show like old TV shows on TV, black and white TV. But now time for my banana ice cream. My grandpa has these massive freezers and this is what I made. Do your grandparents store this much food as well? My grandpa has another freezer down in the basement. So yeah, there's quite a lot of food if there was a World War III or something. Alright, I brought the laptop inside, got my book out and my banana ice cream, which has been melting, waiting for me. I really feel like baking a rhubarb pie because my grandpa has so much rhubarb here. Let me just show you. But it's so hot today that I need to be outside and enjoy the sunshine. Do you know what I mean? I couldn't spend the day inside with this weather. Look at this rhubarb. Yeah, you saw my rhubarb jam this morning. I made that yesterday and I'm really feeling like rhubarb pie. Maybe later. Yay! I'm on my bike on my way to the city. I decided to go and buy some ingredients for the rhubarb pie. So now I get to do both things that I wanted to do today, cycling and baking. And I got to combine both. Got my shopping done in the city and now I'm ready to bake the rhubarb pie. Just getting some rhubarb from the garden. I'm so happy and so excited about baking because yeah, that's kind of my thing. I like to treat my grandpa when I'm visiting
Earlier my grandma, she used to bake a lot and buy lots of treats for him, but now he has no one to do that, so I make sure every time I visit that I at least bake one pie and make some jam and stuff for him to put in the freezer, and then he can take them out when he feels like a treat. Here we go, this one looks good. Now look at these, don't they look amazing? Nice and thick. Might be a bit too much for my pie though, but never mind. Oh, and I thought I'd do a little time lapse so you can follow along how my rhubarb pie is made. Here we go. See you in 25 minutes. So once the pie has been in the oven, I went and changed into my nightgown. And now it's about time to take it out. Look at it. Looks so good. The crumble looks so crumbly. Oops. Kuka kuppisa nuoloosi rikkana kuolla? No sehän on niin puhas, että pistää vaan tuonne. Elä hyvä immeinen ihtiäs pilloa. Hermot jos männöö, onko sitä illoa? Elä pikaina vahtia hössötä aina. Vaan välillä joskus pias pehkuun paina. Kohta jo huomoot, kuinka on sommoa. Katkaista virtoa, antoo hermoille lommoa. Se pitää vielä silleen niinku... Rytmi. Niin. No kyllä, kai sitä pitäisi vähän virutella. Annas kun muutama kokeili. No tiellähän se on. Mikäs laulu toi on? Trai lai lai la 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 la. Se on joku merimiesvalssi. Okei. Tuolla on ilta tähti sulle laulan. Nyt pitää niin korkealle mennä, se on vaikeaa. Mutta siis sullahan... Taivaalla kun se kimmeltää. Nyt taas pitäisi niin ylös nousta, että se kiekumaan rupeaa sitten. Mutta sulla on niin mahtava toi lauluääni. En minä kun en niitä kärpäsesittoja vielä ymmärrä mitään. Niin, korvakuulolla. Korvakuulolla. Minä lauloin hirveän kovasti, niin nuorena poikana, silloin semmoinen 15-20-vuotiaana. Hitsi, jos minä olisin silloin haitarin saanut, minulla oli niin 10 vanha, kun olisin saanut hanurin, niin kyllä olisi varmaan tullut. Minä sanoin monelle, että kun me ei ole sitä emäntää, mitä näpelöittää, niin minä ostin haitarin sitten. Voi ei! Mutta kun sä olit niin pienestä lähtien sitä toivonut. No se oli, kun jos Helsingissä vuonna 1945 käytiin osto- ja myyntiliikkeessä ja äiti sanoi, että on hyvä haitari ja että ostetaan pojalle, niin isä sanoi, ei ole varaa ostaa. Voi ei. Silloin kun olisin suonut, niin sitten, mutta nyt sitten vuosi takaperin mitä ostin nyt sitten. Ja toteutit toiveen no sillä. niin, 850 tämä maksoi, mutta... Oho, joo. Kun katsoo noita, mitä nyt hanuristia on, niin minä on aina, kun jos jossakin soittaa, että mä kuuntelemaan, että se on ai helekatti kyllä. Ja on itse mielessä, että voi, jos minäkin joskus tuolla tavalla oppisin soittamaan. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Joo.
Kyllä sitä ihan kun tälleen vaan näppäilöi, niin jotakin sieltä rupeaa tulemaan sitten aina. Lai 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 lai. Me kun mummon kanssa käytiin tuolla laivaristeilyllä, miehän lauloi siellä karaokea. Ai jaa! Ihan joka kerta. Oikeesti? Ja yksikin pariskunta tuli, että kysyi, että ootko sinä jossakin tuossa orkesterista taas. Minä en ole, että minä vaan olen harrastanut pienestä pojasta lähtien sitä. Sanoin silloin hyvä lauluääni. Joo, no sä ootkin niin taitava laulamaan, että se on kyllä ihan totta. On tässä nyt jo sen verran soitettu, että taas tälle illalla. Vitsi, kun kuulostaa niin hienolta mun mielestä. En olisi uskonut, että sä ihan itsestään tolla tavalla opit. Siksi mieluummin vaan maantiellä tanssin, kun metsien humina se soi. Tämän kultaisen kulkurin valssin, tulet kanssani tyttö, ohoi. Tää on. Vitsi, sä oot ihan mestari esiintymään. Ei, ja siinä mitään. Yksi, mikä se toikaan, se pyyti minua, että läksi sitten, että minä en rupea uskailemaan ketään naisia tuonne. No ensi kerralla mene tanssimaan. En minä tiedä, kun ei nuo polvet vielä ole Ai jaa. siinä mallissa. Että No sitten täytyy ottaa särkylääkettä. En minä niitäkään, jos me sillä rupeaa. Niin tässähän minulla on se sorsa. Ahaa, okei. Soita sitten, jos rupeaa mieli tekemään tanssimaan. Ensi kerralla lähet mukaan, sehän olisi ihan mukavaa. En minä tiedä, viitsinkö minä lähteä ketään kuskaamaan. Mutta pääset itsekin tanssimaan, sen verran kun polvet jaksaa. No nyt olisikin tuolla, mikä tuo on tuo, onko se nyt lauantaina huomenna? Okei, no sinne. Kyllä se huomenna varmaan se soittaa se. No sehän olisi hauskaa. No on, mutta en minä tiedä, viitsinkö me ruveta sitten. Tulee semmoinen tapa, että enkä minä tänne rupea ketään sitten Ei, sitten kerran kun tanssimaan lähtee, niin eihän se mitään tarkoita. No ei. Mutta mä menen nukkumaan nyt. Mä menen nukkumaan, minä ja lähden nukkumaan. Joo, hyvää yötä. Hyvää yötä. Oh my god, how crazy lucky was I to get that footage? I'm so happy! Suddenly my grandpa just started reciting poems, singing, playing the accordion, and then the stories that he told me, I almost started crying. He told me about how he wanted an accordion ever since he was 10, and he had been dreaming of an accordion for 70 years until he got it last year. And then he told me that every time when someone plays an accordion somewhere in the street, he stops and listens, and then he wishes that one day he'll play his accordion just as well. That's so adorable. Anyway, I think I'm gonna finish the vlog here. I hope you enjoyed it. It's a bit different from my usual travel vlogs, but yeah, let me know what you thought in the comments, and I'll see you again soon, I hope. Goodbye.